DS on perinteikäs, sivistynyt ja hurja ja koti. Paras ja hauskin. Hyvä joukkuehenki ja kannustava ilmapiiri. Sulkistaa suurella sydämellä ja intohimolla DS on perhe. Viikon paras hetki, kun pääsee peliin. Hyvä ryhmähenki. Toinen koti. Mukava henkinen. Ihana ja hauska. Paras paikka treenata. Kannustava ja positiivinen yhteisö. Kaikki aina tervetulleita harrastaa sulkista kivassa seurassa. Kaikille kannustava. DS on taisteleva, voiton tahtoinen, työtä tekevä ja positiivinen. Toinen koti. Kiva fiilis ja hyvät treenit. Märkä ja hikinen. Täynnä ihania ihmisiä, super paikka tehdä töitä ja iso osa mun elämää. En vaihtaisi seuraa mistään hinnasta. We have the toughest opponents here. Hyvä ryhmähenki. Tärkeä ja kotosa. Urheilullinen, nuorekas ja yhtä suurta perhettä. Timanttinen meininki ja asenne.